Huippu-urheilu merkitsee mulle ennen kaikkea tällä hetkellä työtä, eli se on se mun työllistävä tekijä, mutta yleisellä tasolla huippu-urheilu merkitsee mulle tavoitteita ja haaveita ja unelmia. Valmentautumisen ja urheilun ideologia lähtee siitä urheilijasta, sen vahvuuksista ja heikkouksista. Se, että koska me ollaan kaikki erilaisia, niin löydettäisiin se kehittymisreitti sille urheilijalle sopivaksi. Että se urheilija tekee sitä itteensä varten ja sitten taas se valmennus myös tekee sitä urheilijaa varten ja se muu tukiverkosto. Minut on nostanut kansainväliselle huipulle se halu päästä sinne, mutta myös se sitoutuminen siihen, mitä se vaatii. Pitkäjänteisyydelle sanoisin, että se on ehkä se suunnitelmallisuus ja pitkäjänteisyys se oma tie ollut sinne huipulle. Että olen uskonut siihen, että mulla on resursseja ja sitten omassa pienessä mielessäni tehnyt suunnitelmaa ja seurannut sitä suunnitelmaa. Voimalaharjoitus tarjoaa minulle hyvinvointia. Mä pystyn kehittämään omaa voimaa, omaa liikkuvuutta. Ja mä sitä harrastuksen myötä koen, että mä voin hyvin. Hyvässä ryhmässä on tosi hauskaa treenaa kavereiden kanssa. Mun haave oli päässä olympialaisiin kisoihin, niin kuin Dimitri Klokov. Painonnostoyhteisö on ihana. Täällä on paljon myös tämmöisiä matkaharrastajia, aikuisharrastajia niin kuin minäkin, että mun mielestä meillä on hyvä yhteishenki. Mä oon tutustunut paljon uusiin ihmisiin tätä myötä ja tässä on lukemattomia hyviä piirteitä. Tässä on aina haasteita ja tämä on monipuolinen laji. Ei tällä ole mitään muuta kuin hyvää tarjottavaa mun mielestä treenaajalle. No valmentaminen painonnostossa on käytännössä mun koko elämä. Harrastajan tarpeet huomioidaan parhaiten sillä tavalla, että valmentajien koulutukseen panostetaan sillä tavalla, että valmentajat osaa ikään kuin kertoa harrastajille harrastajien kielellä, mistä tässä lajissa on kysymys. Mun ehdoton tavoitteeni painonnoston valmentajana on olla painonnostoapostoli, siirtää tätä maailman hienointa lajia mahdollisimman monen ihmisen harrastukseksi.